Mä tunnen ehkä pari tuttuu, ketkä saattais vähän punastuttaa, yeah. Ollaan tehty yhdessä kaikenlaista hullua, mitkä monia tääl puistattaa. Asioita mistä ei viittis edes puhuu, mutta hyvä niistä muistuttaa, yeah. Ollaan juhlittu huolella, kuppia huudeilla, kaaduttu tuoleilla, kolhittu nuppia nuorena, sattunut tuuria, ettei oo koittanut kuolema. Mut voin sanoa, et on elänyt tääl suorastaan täysin, kun moni käy vaan tyhjäkäynnil. Mutta hyvin täs on käynyt, kun täs vielä vedään, ja mä vedän tääl täysin. Me eletään ja leikitellä, älä meitä pelkä, ei me pahaa tehdä. Vaik saada välillä selvitellä, meitä ei pidellä, kahdes ei millään. Antakaa mun elää tääl, antakaa tehdä tää, miten vaan parhaaks nähdään. Nyt ei saa enää kiristää, antakaa elää tääl rauhas. Anna ahneiden olla vaan ahneit, raja tääl on vaan mielesi kahleit. Virastoissa keitellään edelleen kahvei ja päättäjät edelleen pahvei. Tai hukas ne menee, älä tuomitse niitä, ne ei vaan tiedä mitä tekee. Sydän sykkii kaikkien rinnassa, eikä sen arvo mitata hinnassa. Jos joku tarvii lämmikettä, niin kudo sille sukkii. Jos joku vihaa sua niinku itsepäinen pukki, niin vie sille